Juomapeli.fi. Kaljapuhallus. Hanki tyhjä lasipullo ja laita korttipakkasen päälle. Pelaajat puhaltavat vuorotellen korttipakasta kortteja pois. Tarkoituksena on saada yksi kortti jäämään pullon päälle ja pudottaa muut. Jos yksikään kortti ei putoa yhdellä puhalluksella, puhaltaja joutuu juomaan 5 huikkaa. Tai mikäli kaikki kortit putoavat, joutuu siitäkin ottamaan 5 huikkaa. Pelaaja, joka saa yhden kortin jäämään pullon päälle, voittaa kierroksen. Kaikkien korttien pudottua tai pelaajien voitettua kierros, kortit kasataan uudelleen pullon päälle ja aloitetaan uusi kierros. Lisäsääntö. Aina kun joku spottaa S:n, puhaltaja juo 3 huikkaa.